Terse, jos jonkun asian on tänään oppinut, niin sen, että nämä vlogien tekemiset on paljon vaikeampia kuin podcastit, nimittäin tämä luonnistuu multa paljon huonommin. Tosiaan Behind the Cast, tervetuloa munkin puolesta. Kevin aloitti viime viikolla tämän sarjan kuvaamisen, eli tarkoitus olisi kuvata vähän sijoituskästin arkea kulissien takana. Tässä näette mun ihan sairaan siistin pöydän, kaikki johdot levällään. Viikon alut on tosiaan mielenkiintoisia siitä syystä, että jaksot julkaistaan tiistaisin, niin kuin osa ehkä tietääkin. Nyt mä tein pikkukuva just Mikael Pentikäisen jaksolle. Iikka oli jo ladannut sen YouTubeen ja podialustoille, mutta mä lisään vielä kuvaukset ja timestampit. Yksi etätentti tehty tossa. Meitsi tuli haukkaa raitista ilmaa nyt tähän väliin. Siis kiva, kun on oikeesti vihdoin tällainen sää, että voi nauttia ulkoilmasta. Tässä siis energiatasot nousee selvästi. Kun pitkään tekee jotain hommia sisällä, niin se on ihan sikavirkistävää, että pääsee nauttimaan. Etenkin kun mä satun asua tässä niinku ihan totta kai Lappeenrannassa, sä asut niinku aina järvimaiseman vieressä melkeinpä, mutta mulla on vielä tässä niinku poikkeuksellisen lähellä tää järvi, niin täällä on oikeesti kauniit maisemat. Toi Ulla ja Pate jakso on nyt ollut poliittinen debatti. On ollut viikon ulkona ja pari mietettä siitä. TikTokissahan me ollaan saatu ihan älyttömät määrät näkyvyyttä, että meillä on ennätys tasolla, olisiko siis ihan viikossakin 2-3 miljoonaa näyttökertaa. Kommentteja varmaan 30 000 ja semmonen, mistä Kevinkin jo puhu TikTokin puolella, niin muistakaahan katsoa myös ne koko jaksot, koska usein minuutissa on aika vaikea selittää niitä konsepteja läpi. Siellä tuli paljon Patelta sekä Ullalta ihan törkeen fiksuja juttuja, jotka vasta sit avautuu, kun kuuntelee sen siinä oikeassa kontekstissa ja koko jakson. Pitkästä aikaa tuli käytyä parturissa, mutta tiedättekö mitä? Ostin uuden mokkamasterin, tai ei mulla ikinä aikaisemmin edes ollutkaan kahvinkeitintä. Mä sain 2 pakettia kahvia porukoilta joulun jälkeen mukaan, ja sen innoittamana nyt mä ostin vihdoin oman. Päivä starttas kirjanpitäjän kanssa palaverilla, yhteistyöviestien kirjoittamisella, ja nyt ennen kuin mä lähden höntsäämään itse asiassa parureeneihin, eli meidän yliopistojoukkojen treeneihin, niin laittelen vähän patonkia. Suosittelen kaikille. Täytätte patonkia, nyt mä sotken täällä. Niin tzatziki ja sriracha sopii ihan älyttömän hyvin. Hyvää päivää kaikki. Mä olin tekemässä sarasvua-klippejä, kunnes mä älysin, että mä olin poistanut kaikki tiedostot koneelta. Elikkä me oltiin kadotettu materiaalit, mä en voikaan tehdä niitä klippejä, mut sit muistin, mulla oli varmuuskopio niistä. Tällaista välillä sattuu, onneksi varmuuskopiot pelasti, mutta mun kaikki valmiit leikkaukset meni sinne, koska ääniraitaa ei pysty enää yhdistää noihin leikattuihin videoihin. Ainakaan mä en oo keksinyt vielä mitään tapaa. Ehkä mä vaan leikkaan kaikki nyt uudestaan ja koitan muistella, että mitä klippeitä tuolla on oikein ollut. On aika perseestä, mutta tällaista se on välillä ja pitää saada sitä materiaalia ulos. Niin muutama ekstra tunti varmaan tässä nyt vierähtää. Se on vähän ehkä sitten kouluhommista pois. Toisaalta ei me mitään mielenkiintoisempaakaan olisi sitten tehnyt. Yksi juttu, missä mä oon ihan super huono, mut suosittelen kaikille, on pitämään taukoja työskentelyn tai opiskelujen välissä. Mä oon niinku huono aloittaa, että mun niinku vapaa-ajan vietto on yleensä sellaista, että mä oon pari tuntia putkeen tekemättä mitään. Sitten mä menen työmoodiin, niin mä saatan tehdä joskus niinku oikeesti 10 tuntia putkeen hommia. Sali on sellainen paikka, missä mä sit vihdoin saan niinku levättyä henkisesti, kun vaikka niinku vapaa-ajalla muuten, niin koko ajan soi periaatteessa kännykäs joku
sijoituskästin takia, koska tulee niinku kommentteja, tulee videoihin. Me pallotellaan asioita meidän mediatiimin kanssa, Kevinin kanssa, koko ajan uutta ideaa. Ja aina jos tulee idea, se pitää laittaa heti muistiin. Ja salille kun mä meen, niin mä en oo ikin kännykällä tai mitään, että mä kuuntelen pelkästään musiikkia. Sen takia mulle niinku sali onkin niin tärkeä kuin mitä se on, että mun ei tarvii miettiä yhtään mitään. No niin, perjantai lähti käyntiin palaverilla yhden mahdollisen ja yhden entisen yhteistyökumppanin kanssa. Kevin, mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis. Siellä oli ollut tämmösiä aika kriittisiä henkilöstövaihdoksia, niin nyt piti uuden Suomen maajohtajan kanssa vähän pallotella ja se oli aika kiireinen mies, niin ei saanut ihan pitsiä silleen maaliin, mutta me lähetetään niille ehdotus yhteistyöstä ja katsoa miten käy. Kyllä, kohta on vielä mediatiimin kanssa palis, niin palaillaan sitten silloin. Katsotaan, että mitä Aarolle ja Ikelle kuuluu. Täällä on perseillä. Miäy. Kyllä, tällä tulee näyttökerta. Kevin ei ehtinyt osallistua kokoukseen, mutta Kevin on siinä. Jytky. Mä olin siellä Lapin-reissulla, niin mun rikkaasta löytyi tällainen. Mm-hmm. Ja tällainen. Ja sit sieltä löytyi vielä tällainen. Sun rinkasta? Joo. Miten? Ja vielä tällainen. Ostitko sä ne? Viina päissään. Joo. Laitetaan vähän minttua kahvijoukkoon. Mikä on päivän opetus? Jätkä lyö tyhjää nyt kaiken. Ei, nyt tulee hirveä paine, kun yhtäkkiä kysytään. Mä en voisi ikinä olla podcast-vieras, koska pitäisi keksiä vastauksia tämmöisiin vaikeisiin. Kun sä otat elämässä lainaa, oli se henkilökohtaista tai yrityslainaa, niin sä olet tulevaisuudessa. Koska sä otat sen lainan sun tulevaisuuden minulla. Eli sä tulevaisuudessa pystyt maksamaan sen. Eli lainan ottaminen on tulevaisuudessa elämistä. Mut mitä Saaro elää jo tulevaisuudessa, kattokaa. Niin, Arkilla on jo. Kannattaa seuraa sijoittaa. Ei oikeastaan kannata. Tähän moraalitonta paskaa oikeesti. No niin, tää on silleen niin oikeesti tänä ajatusta kuvittelee. Tekee aina sit somea jotain. Me tohon tehdään paljon tähän ja kaikkea. Eikä jotain aika hullaa Pate ottaa sinne vaan jotain. Ja sitten joku kysyy, kuka toi mummo on? Ja turhin podcast kyllä. Tää on ihan oikeesti. Turhin podcast. Tai silleen. Selkeästi alkoi kyllä väsy painaa perjantaina, kun palaverikin oli noin levoton. Onneksi Ronja ja Fasu tuli moikkaamaan mua Lappeenrantaa. Lähettiin sitten hakemaan vähän safkaa. Haettiin pizzaa tällä kertaa siis. Mun lemppari on noi monsterpizzat. Kattokaa nyt tuota koiraa. Ihana. Joo, monsteri siitä nassuun. Temppareita viikonlopun kunniaksi. Siinä näkyy muuten kuin paljon meitsi syö karkkia. Siis mulla menee rehellisesti varmaan joku kilo irtokarkki joka ikinen viikonloppu. No lauantaina me sit mentiin kauppaa kävellen. Vähän venähti, koska Fasu innostui tossa järven jäällä. Tai no, lumipeitteen päällä juoksentelee. Sen jälkeen mä laitoin meille lounaaksi chorizo-pastaa. Tää on ihan törkeen hyvää. Lauantai-iltapäivä vierähti shoppaillessa. Tässä me käytiin Arnoldsis vähän herkuttelee. Ja sit sijoituskästi nauhoituksiin varten pikkasen uusia kuteita. Sunnuntaina ei mitään ihmeellistä. Pikkasen käytiin ulkoilee ja illalla kävin vielä salilla. Iki-inhokki jalkapäivä oli vuorossa. No niin, salilta tultu himaa vihdoin. Kello on itse asiassa 12:30 yöllä. Mä oon vähän hidas ja unirytmi on vähän huono. Tos mitä ei tultu kuvattua. Sparrailtiin Iken kanssa, eli Iikan kanssa. Vähän juttuja kattelin ensi viikolla julkaistavaa Sauli Vilenin jaksoa. Ja mitäköhän vielä? Kehitteli jotain uutta idistä sijoituskästille ja jeesasin vähän Kevini itse asiassa yhdessä työhakuhommassa. Mut päivän vinkki, jos haluatte jotain supernopeeta ja hyvää, niin nämä kaupan tortelliinit ja tuollainen joku valmis tomaattikastike, tortelliinit keittymään ja tomaattikastike joukkoon menee niinku 5 minaa tehdä, tai ihan törkeä hyvää.
ei ollut ihan niin paljon duunia kuin siinä chorizo-pastaseille, mutta tääkin on ihan jees. Tää olikin varmaan kevyin sijoituskästi viikko aikoihin. Ei ollut jakson nauhoituksia, ei ole välttämättä ensi viikollakaan, koska nauhoitettiin niin paljon. Sauli Villeen ja Jukka Hildeen julkaistaan vielä tässä. Ja sitten viimeistään sitä seuraavalla viikolla on taas pakko nauhoittaa ja olla Helsingissä toimistolla. Se on muuten mun vlogiviikko sitten, että ehkä silloin tulee vielä enemmän kontenttia kuin tällä viikolla. Joten nähdään taas sitten silloin. Moi.